Aiemmas vettä. Huomenna alkaisi vähän reilu viikon reissu. Eipä siinä mitään. Meillä pakkaa näitä kamoja. Sitten alkaa varsinainen reissuvideoiden kuvaus. Saunassa käyty. Ei tullut hirveänä tehtyä tuossa ajanmatkan jälkeen videoita, mutta aggregaatti pitäisi käydä nyt sammuttamassa. Täällä on vielä valot tontilla. Niin. Pistetään patruunat valmiiksi. Lähdemme käymään hiihtelemässä. Kattelee, että josko tulee joku lappalintu olisi, mutta tuskinpa täällä tänään on niin tuulinen päivä, että taitaa mennä hiihtelyksi. Se on menoksi, sanoo Ani Lenoksi. Täällä on muuten lunta. Käymme tuossa muutamat suoreudut hiihtelemässä. Jos siellä olisi jotakin elämää. Kettu kutsuu haukkaa. Haukka kuulee. Haukka palaa takaisin. Ei silti, mennään sinne. Tultiin tähän kelkkareitille nyt ja kelkkareittiä ei ole hirveästi ajettu. Ihan kahdestaan saa hiellä. Linnut on jossain kiepissä, on niin tuulista. Me hiihellään tässä nyt tämmöstä vanhaa metallia pohjaa, jota ei autolla kyllä enää pääse kesälläkään. Hiihellään tuohon eka hakkuaukien reunalle ja käyn kattoo, että mitä siellä näkyy. Paistellaan makkarat tähän väliin ja juopassa vähän kaakaota. Eikö vaan? Kyllä vaan. Tästä kyllä Pirkko Sytytyspaloille pieni mainospätkä. Vahva suositus. Kaakao maistuu herkulliselta. Mikäpä täällä ollessa. Lintuja ei näe. Niin, meillä tämän päivän paketissa ja ollaan kohta takaisin mökillä. Makkarat ja leivät ja kaakaat oli herkullisia. Hiihtäminen oli mukava. On paha hommiselle jälkeen valmiina. Hei hei. Nyt saunan lämmitykseen. Jaha, taas mennään. Satamasta Aurauta näköjään onneksi. Aurauta näköjään käy pukkaamassa lumet
Näyttäisi vähän siltä, että auton viereen tuli ovenkahva asti oleva penkka. No niin, se tietää, että saa varata lähtiessä. Saa varata täältä lähtiessä niin useamman tunnin. No nyt se laittaa lingon päälle ja linko on vielä auton päälle lopukki. Hyvä aamu. Ei mitään, kiitoksia vaan Auramielle. Tärkeää työtä tekee. Joo, tämän päivän homma jatkoa eiliselle. Eilen tuli käytyä hiihtelemässä pääasiassa vaan jäljet, että tänään pääsee vähän sutjakammin tuonne pelipaikoille, mutta olen tänään vähän myöhässä. Minun piti olla jo pelipaikoilla, kun alkaa tulla valoosaa, mutta meni tuossa aamulla jotenkin huomaamatta, vaikka kaikki oli melkein valmiina, niin venähti. Tänään olisi päivä 2. Optimaaliset olosuhteet muuten. Nyt alkoi tulla lunta, vaikka ei pitänyt. Täällä on viimeinen tullut taas 10 senttiä. Tänään tulee semmonen arviolta 10-12 kilometrin hiihtolenkki. Eilen hiiheltiin 10 kilometriä ja kyllähän se otti lonkkia aika hyvästi. Tietää aamulla ja illalla tiesi hiihtäneensä. Kampetta on nyt mulla vähän enemmän, kun mä olen tänään yksin liikenteessä. Välissä oli lunta yli polven ja tämmöstä höttölunta, kun se on, niin se ei tämä mettäsuksikaan paljon sitten kanna. Aika raskasta se oli. Lonkan koukistajat. Sieltä löytyi uusia lihaksia aika paljon eilen. Nyt ne on sopivasti pumpissa. Huhhuh. Tässä tulee lämmin. Sieltä lähti vissiin kiepistä joku liikenteessä. No, enpä kerennyt olla kameran kanssa aktiivinen. Jatketaanpa tätä höpöttelyä sitten. Joo. Eipä siinä mitään. Eilen nyt ei hirveästi enää tullut sitten videota loppupäivältä, kun eilen oli pakkasta, olisiko 5-16 astetta ja oli tuossa valjaassa kamera kiinni. 2 akkua oli matkassa ja niin se riitti virta yhteensä noin 8 minuutin pätkiä ja ne oli molemmat finito. Mikä oli sinänsä vähän erikoista. En tiedä menikö kamera jotenkin jummiin vai mikä se oli, mutta käytännössä vaan menomatkalta tuli videota. Sitä nyt vähän täydennettiin nuotiopaikalta sitten puhelimella, mutta eipä juuri muuta. Eilen ei nähty mitään. Toivottavasti tänään olisi vähän parempi tuuri. Tää alkaa nyt hiljentyä. Tässä saattaisi kohta alkaa elämää olla. Oho. Hyvä luistokeli on tänään. Ja makiasti lunta. On mukava. Nyt itse asia eli hiihtely. 2 kilometriä tiukkaa hiihtoa ja katsellaanpa sitten, jos näkyisi jotakin. No niin. Hiihelty semmonen 5 kilometriä ja ensimmäinen musta möykky puullatvassa. Siellä möllöttää.
Lähdetäänpä katselemaan mikä se on. Onko se metto vai onko se vaan tiiempi latvusto. No niin. Täällä on aika rauhallista lintujenkin osalta. Ei ole näkynyt mitään. Nyt on ylitetty tästä tämmönen pieni suopätkä. Nyt tullaan tuommoiseen vanhaan mettään. Korkeita isoja kuusia jätetty sinne tänne, että tää mun metästysreissu kulminoituu nyt tänne. Kohta ollaan meidän viime syksyn metästysreissu tulenteko paikalla, mikä on ensimmäinen tuommoinen oikein potentiaalinen. On mutta lunta. Herra Jumala. Huhhuh. Me käytiin viime syksynä täällä tekaisemassa tulet, mutta mä jatkan tästä vielä vähän pitemmälle. Mut sieltä niitä vanhoja kuusia alkaa paljastua. Korkeita kuusia ja korkeita mäntyjä. Ja nyt vaan loppu pari tuntia ja sitten silmä tarkkana, että näkyisikö tuolla jotakin. Joo, maisemat on hyvät ja tosissaan näitä vanhoja korkeita kuusia ja mäntyjä nyt täällä. Pääasiassa tämmöistä vanhaa metsää. Kello on puolessa päivässä. Lunta ei pitänyt tulla ollenkaan, mutta lunta on tullut silti koko päivä. Löysin tuommoisen teroskannon, tuosta pitäisi tulet takassa. Kaakaota ja paistella herkkumakkarat ja leipäsyöpässä. Kirveski on hyvässä terässä. Hyvä. Tulentekohan ei ole joka miehen oikeus. Katsotaan, jos se lähtisi tuolta. Ois lähes palamaan. Se lähti siitä. Sehän sieltä iloisesti lähti. Valmiiksi. Sehän lähti siitä oikein nätisti. Nyt ei muuta kuin kaakaota ja leipää ja lopuksi jälkkäriksi sitten makkarat. Leppaako se nossa? Tuurilla. Naamaa vähän turvoksissa. Ihan niin kuin olisi tullut kaljaa juotua. En oo juonut silti.
Saa nähdä miten tämä kaakaa. Aivan sopivaa. Mukavasti vastaa tuo lämpö tuosta. Tää syöpässä heti tähän alkuun lohivoikkari, minkä tekaisin matkaa. Ja sitten voi olla tuosta makkaratikku. Ai ettie että. Voisiko tuota sunnuntainsa huonomminkin viettää? On tämä luonnossa liikkuminen aivan mukavaa. On muuten lohivoileipä. Aika hyvä. Viikset alkaa sulamaan. Ällöttävää. Häh. Siellä lensi joku tumma möykky. Tikkuset tästä kanssa. Muuten jäässä tämä makkara. Tuleekaan se makkara tuossa itekin, ja sitä ei tarvitse päivystää. Tähän väliin, nyt kun on kerta hyvä mahdollisuus eikä oikein muuta tekemistä muuta kuin odotella, että joku lintunen tänne sattuu tulemaan, niin nämä kulkupelit. Ostinko mä nämä viime talvena vai toissa talvena SA-kaupasta? Armeijan vanhat karhut. Ja nämä oli ne sukset, mitkä mulla oli siellä tunturissakin Saariselällä. Erittäin hyvät.
Erittäin hyvät sukset. On tullut testattua ne OAC:n Karri 147-kin. Ei niissäkään mitään vikkaa, mutta nää on kyllä palvelu ihan täysin. Jos katsoo, että missä kunnossa nämä on, nämä suksen pohjat, niin onhan näillä siis hiihet enemmän varmaan asfaltilla kuin lumeella. Mutta ne on aivan hyvät. Toimii. Aivan ylivertaiset talvitossut. Oliko noista suksista vielä jotakin muuta? Ei. Kamat kantoon ja käyn kattelee vielä tuohon suuntaan, että jos siellä sattuisi näkymään joku linnunryökäle. Törmäsin tuossa toiseen linnunpyyntiporukkaan. Isä ja poika olivat käynyt täällä lenkin pyörähtää. Yhden meto olivat kuulemma nähnyt, mutta sekin oli lähtenyt maasta. Tänne neuvoi mulle sen paikan, missä se oli se mettä ollut, niin mä lähden vielä kattoo. 4 tuntia ja semmonen 7, itse asiassa 8 kilometriä tuosta puuttuu semmonen 700 metrin pätkä. Tää on varmaan korkea aika alkaa kääntyä takaisin mökille. Tuolta kääntyy eestäpäin semmonen tienpätkä tuonne ylös. Täällä ei hirveästi ole kulkija ollut ja tää on ollut nyt tää viimeinen 3 kilometriä aika raskasta. Niin kuin näkyy, niin hämärä alkaa laskeutua ja akut alkaa loppua, niin ei tässä enempää. Ajatukset nyt kohti ensi viikkoa ja keskiviikkona skinnailee, randoilee sinne. Siitä sitten uutta videopätkää. Katsotaan, jos helmikuu olisi oikeinkin ruuhkainen. Turvallisuus ensin. Olen köyhä. On mukavaa. Ja tuosta tietenkin Lapio ja moi. Haukko väärä suunta. Mitä sä puhut, mutta Täällä ollaan taas studiossa. Ääniteknikon sitten. Kuuleeko tukikohta? Kettu kutsuu. Loppu. Tää on hyvä paikka kuvata videota. Täällä on nimittäin akustiikkaa aivan vimpan päälle, niin ei tarvi jälkituotannossa tuon. Ja niin, se on taas kerran todistettu, että tulenteko ei tarvitse taitoa. Tulee priimaa ääntä. Hirveästi työstää näitä videoita. Valaistus on hyvä. Värit on hyvät. Tää on täydellinen aloitus. Eipä vaan.